Tietokonepelien markkinat kasvavat edelleen vahvasti. Ala on tuonut suurmenestystä jo Suomeenkin. Kuitenkin ylivoimaisesti suurin osa peleistä tuottaa tappiota. Tässä on suomalaisen viihteen kenties suurin menestys. Espoolaisyhtiö Remedy Entertainmentin peliä Max Payneä on myyty melkein 3 miljoonaa kappaletta. Jatko-osan oikeudet myytiin keväällä Yhdysvaltoihin. Sopimuksen arvo on pitkälti yli 30 miljoonaa euroa. Ihmiset kun kasvaa, jotka on kasvanut näiden koneiden parissa, niin ei ne välttämättä lopeta pelaamista, vaikka ne tulee vanhemmiksi. Peliala käy nyt kuumana. Alan myynti on maailmalla yli kaksinkertaistunut 7 vuodessa ja kasvu jatkuu. Peleissä liikkuu jo enemmän rahaa kuin elokuvateollisuudessa. Ilmankosalalle on tulijoita. Helsinkiläisen Housemarquen väeltä on jäänyt kesä viettämättä, kun firmassa on hikoiltu tämän joulumarkkinoille valmistuvan lumilautapelin parissa. Jäljen hiomiseen on kulunut 30 miestyövuotta. Uusia markkinointikikkoja on takataskussa ja syytä ollakin, sillä tällä alalla vain kaikkein suosituimmat menestyvät. Jos jää sen top 5 tai vähintään top 10 ulkopuolelle, niin kyllä ne myyntiluvut yleensä surkeita on verrattuna siihen kärkeen. Selvästi suurin osa peleistä tehdään siis raskaasti tappiolla. Mutta jos osuu napakymppiin, kuten Max Payne, ei ole väliä, onko tekijä Suomesta vai Kaliforniasta. Pelialan kihot liikkuvat tarvittaessa liukkaasti yli Atlantin. Jos peli on tarpeeksi hyvä, niin kyllä ne on kiinnostuneita tulemaan. Ja ainahan me voidaan mennä vuoren luokse, jos ei se onnistu. Lisää pelialan menestyjiä saattaa tulla täältä. Tänään Helsingissä alkaneeseen tietotekniikkaväen tapahtumaan odotetaan taas tuhansia ihmisiä. Täällä pelataan ja tehdään pelejä yötä päivää. Mun mielestä täällä on teknistä osaamista tosi paljon, mutta se business-osaaminen on ehkä vähän heikommassa kantimissa, ja se on myös tosi tärkeä osa tätä.